Tällä kertaa keskustelun aiheena on asunnottomuus ja päihteet. Haastateltavana on pyövelinä tunnettu entinen Raskaan sarjan ammattinyrkkeilijä Jukka Järvinen. Ammattilaisurallaan Järvinen voitti 25 ja hävisi 6 ottelua. Amatööriurallaan Järvinen voitti 3 Suomen mestaruutta. Järvinen vetäytyi ammattinyrkkeilyuralta lopullisesti vuonna 2005 ja toimii nykyään päihdetyöntekijänä. Vuoden 2012 kunnallisvaaleissa Järvinen valittiin SDP:n listalta Helsingin kaupungin valtuuston jäseneksi. Hei Harri. No morjes. Harri Lindell toimii ohjelmassamme haastattelijana. Hän on Helsingistä, Katajanokalta. No niin Harri, mitäs ajattelit tältä pyöveliltä kysellä? Pitää kysyä, onko nykypäivänä enää kunnon dokua olemassa? Ovatko he kaikki sekakäyttäjiä? Entä asunnottomuus? Jos me rakennetaan lisää asuntoja, onko se ratkaisu tähän ongelmaan? Vuosi vuodelta tulee aina asunnottomia lisää ja lisää. He ovat huonoja veronmaksajia ja käyttävät sosiaali- ja terveyspalveluita enemmän kuin keskiverto kaupunkilainen. No uskallatko tällä kertaa tuoda mielipiteesi esille? Ei se uskalluksesta ole kiinni, mutta ohjelman luonteesta. Että ohjelman luonnehan on sellainen, että voittajaa ei ole. Ja on se vähän uskalluksestakin kiinni, kun Raskaan sarjan mestari sentään vastassa. Minnepä Helsinkiin lähdetään? No nyt saatte mennä ihailemaan merinäköalaa, eli kahvila Ursula siellä merenrannalla. Siellä tuulee, mutta on hyvää kahvia ja en tiedä, vaikka salaa ottaisin yhden leivoksenkin. Teppäse. Kiitoksia. Hei, joo, hei. Joukko naisia toteutti unelmansa ja perusti olympiavuonna 1952 kahvila Ursulan. Kahvilan avaamiseen tarvitut varat koottiin sinnikkäästi lehtiä ja pulloja keräämällä. Kahvilan tuotto päätettiin käyttää hyväntekeväisyystyön tukemiseen. Merellisestä sijainnista, kiehtovasta ympäristöstä ja kansallispukuisten työntekijöiden tarjoilemista maukkaista tuotteista tuli Ursulan vetonauloja. No morjesta. Terve. Kiva, kun pääsit ohjelmaan. Kiitos. Jukka Järvinen, minkälainen mies sinä olet? Mä olen ihan hyvä kaveri, kiltti kaveri ja ex-ammattinyrkkeilijä. Hyvä hyville, mutta paha pahoille. Leikki leikille. Sä oot päihdetyöntekijä myöskin. Mä oon päihdetyöntekijä. Mitä se tarkoittaa? Mitä sä teet? Mä yritän oikeastaan auttaa ihmistä. Kun ihminen on päihdeongelmassa, niin pyrkiä, että hän pääsee eroon siitä päihdeongelmasta ja saa tilalle jotain muuta tekemistä, päihteetöntä sellaista tekemistä. Sparraa ihmistä eteenpäin elämässä ja avaa vähän uusia ovia, ehkä uusia mahdollisuuksia tuoda ihmiselle ja myös sitä toivon kipinää, että hän uutta mahdollisuutta elämään. Minkä takia ihminen juo? Syitä on varmaan monia. Syitä on miljoonia, miksi ihminen juo. Siihen kun olisi vastaus siihen, miksi ihminen juo, niin ei mua tarvittaisi. Mutta kun siihen ei ole vastausta, että ihminen juo syystä tai kolmansista pahan olonsa, lievitäkseen tuskaansa. On miljoonia eri syitä, miksi ihminen juo. Ehkä se on, jollain ihmisellä se on geeneissä se juominen, mutta kyllähän ihminen itse kaataa kurkkuun sen viinan, että miksi se niin tekee, niin en tiedä onko olosuhteet sellaiset tai ympäristötekijät, mitkä houkuttelee vielä lisää juomaa, mutta mä yritän sanoa ihmiselle, että älä dokaa, että ei jotain muuta, että tehdään jotain fiksumpaa. Eikö se ole ihmisen oma valinta, että kun kertaa pullonkorkin auki, sittenhän tulee kiva olo ja on vähän puheliaampi. Eihän siihen pitäisi joo, aina puuttua. Joo, se on ihan totta. Niitä on ihmisiä, jotka osaa käyttää alkoholia. Osaa ottaa lasillisen tai kaksi lasillista. Mutta sitten on paljon ihmisiä, suuri ryhmä, jotka ei osaa ottaa. Ne ottaa liikaa ja siihen mä haluan apua niille ihmisille, jotka ottaa liikaa. Miksi suurin osa näistä liikaa ottaneista on miehiä? No, naiset kirii tällä hetkellä kyllä miehiäkin hyvää vauhtia. Että siinä suhteessa myös naiset on tekemässä tavallaan comebackia miesten maailmaan, mutta ehkä se on vähän miehinen, jollain tavalla ollut miehinen kulttuuri se, että juodaan kosken korva ja mora puukko ja pararamppara ja rillumarei. Tällainen mentaali suomalaisella miehellä on, että pää sekaisin perjantaa pullosta ja sitten akkaa turpaa ja vankilaa tai putkaa ja
Näin se on mennyt. Ja sitten se kierre alkaa, sitten tulee asunnottomuus, kun tulee ero ja pistetään antapäät eri asentoon. Niin. Just näin. Se on pitää pitkälle paikkansa, että se tuo tullessaan sitten se päihteet tuo asunnottomuutta. Ja tietysti on muitakin kriisejä kuin päihteet, mitkä tuo asunnottomuutta. Että on esimerkiksi parisuuden ongelmat, erot, työpaikasta irtisanomiset, yleensä kriisit elämässä. Minkä takia, kun tulee avioero, se on mies, joka lähtee asunnosta? Se on lähes poikkeuksetta näin. Miksi joo, näin? No, mä en tiedä, miksi se niin on, mutta onko... ehkä se on miehen ylpeydelle jollain tavalla kolaus. Eihän se ole tasa-arvo. No se ei ole tasa-arvoa, joo. Mutta... se mies on aina se konna sitten kaikkien mielestä, että niin, se pitää lähteä, niin, mutta eihän se näin ole. Ei se ole. Kyllä naiset vetään turpiin siinä. Niin kun... just, se on ihan totta, joo. Hyvä Eeva. Se on ihan totta, joo, että kyllä mies on se ollut tähän saakka aina usein se, joka lähtee. Ja ei se ole tasa-arvo, mutta näin se on. Ehkä se on jollain tavalla miehisyyden mitta tai miehen ylpeydelle kova paikka. Tai, että mies haluaa näyttää, että morjentes, näette mun kantapäät, se on morjens. Mm. En tiedä. Kuka on asunnoton? Se on vähän vaikea määritellä, että kun kämpätään kavereiden luona, onks hän asunnoton? Kaikillahan on joku paikka mennä. Jos olet ihan ulkona siellä veneen alla, sekin on valinta, että sä et mene asuntolaan, mihin sä voisit mennä. Eikö se ole vapautta? Kuka on asunnoton? Tämä on hyvä kysymys. Kuka on asunnoton? Tämä on todella hyvä kysymys. Niitä on tässä kaupungissa semmoinen joku muutama sata, jotka haluaa olla asunnottomia, jotka tosiaan on metsissä ja portaikoissa ja siltojen alla. Elämäntapa intiaani. Niin, juuri näin, että ne haluaa olla siellä ja elää siellä ulkona ja pois ihmisten, muiden ihmisten läsnäolosta. Ja ranskalaista viiniä Lazo. No Lazo, juuri näin, sitä, se kaikista pahinta myrkkyä. Joo. Tai halpaa virolaista votkaa. Joo. Mikä vielä näyn ja muun muassa ja paljon muuta. Luppi sekaisin. Niin. Mutta ketkä on asunnottomia, niin kuka tahansa tänä päivänä voi olla asunnoton. Mm. Et kun sä kadulla näet ihmisiä, jotka kävelee, se voi olla ihan yhtä hyvin, se voi olla se kaveri tai sitten se voi olla joku ihan joku tosiaan kerjää tuo kadulla on asunnoton. Mm. Et se ei kato enää titteleitä tai rooleja, mikä sun status yhteiskunnassa on, että se saatat olla pudokas niin monesta eri syystä, että tulee parisuuden ongelmia, tulee irtisanomisia työstä tai alkoholismia, paljon asunnottomuutta, niin kuka tahansa. Se ei kohtele enää sillä tavalla eriarvoisesti, että sanotaan, että tuo muovikassi arska, joka on katujen puliukko, se alkaa katoavaa kansan perinnettä. Sitä ei ole enää sitä muovikassi arskaa. Ne ei ole enää perinteisiä puliukkoja. Joo. Että enää ei ole sitä perinteistä puliukkoa, joka oli se muovikassi, hyvin nöyrä kaveri useinkin, että ei mitään vaaraa tämmöisestä kaverista, vaan se voi olla kuka tahansa näistä se asunnoton. Ja sitä kun etukäteen ei voi tietää, mitä tuo luoja meidän kohdalla tarkoittanut. Niin, että elämä tuo tullessa. Elämä tuo tullessa, tulee kriisejä, tulee mitä tahansa, toiset selviää, toiset ei selviää. Mm. Pitäisikö Helsingin kaupunkiin rakentaa halpoja asuntoja? Ehdottomasti. Tärkeä pointti. Sehän tuo vaan meille sellaisia henkilöitä, jotka eivät maksa veroja, he käyttää sosiaalipalveluita ja terveyspalveluita. Jos me rakennetaan 1000 asuntoa, 1000 vähävaraista muuttaa, meillä on seuraavana vuonna taas 1000. Ei ole loppu koskaan. Ei sitä voi tuolla tavalla. Tarkoitatko sitä, että rakennetaan halpoja asuntoja sen takia, että tulee köyhiä ihmisiä asuun niin halpoja asuntoja? No tämähän on seuraus sitten. No, sanotaanko niin, että niitä köyhillekin pitää rakentaa asuntoja, että asunnottomuus poistuisi kokonaan, niin tarvitaan myös niille vähätuloisille ihmisille asuntoja. Se kohtuuhintaisia asuntoja, mä näkisin sen niin kuin kaikista tärkeimpänä tällä hetkellä Helsingin kaupungin asuntorakentamisessa, että saisi kohtuuhintaisia asuntoja, ettei välttämättä niitä kaikista heikompia, vaan siihen välimuotoon. Miksi ei niitä saada? Sä oot valtuustossa, tee jotain. Tää on, kyllä mä teenkin. Kyllä mitä mä teenkin, niin kuin sinäkin olet. Kyllä meidän yhdessä pitää tehdä ja kaavoittaminen on yksi tärkeä tekijä, millä me pystytään vaikuttamaan tähän poliittisena päättäjinä. Me tehdään niitä kaavoja, millä pystytään rakentamaan asuntoja. Pitäisikö kaupungin perustaa oma rakennusyhtiö, joka rakentaisi? Ei. Ei. Siihen suuntaan ei mennä. Ei.
että vapaa markkina pitää kyllä, toimia, kyllä, kilpailu juu, pitää kyllä, toimia. Kyllä. Minkä takia Helsingin kaupungilla on paljon tyhjiä tiloja? Ihan tyhjän panttina sinne voitaisiin järjestää ihmisille lämmin tila, jossa yöpää. Hyvä kysymys, erittäin hyvä kysymys. Mä oon ihan samaa mieltä, että sille tyhjälle tilalle täytyy ehdottomasti löytää konkreettista käyttöä. Ja nimenomaan niitä ihmisiä, jotka ei muuten pääse mihinkään, niin järjestää niille paikkoja. Taloja pitää rakentaa yksinkertaisesti. Pulaa varsinkin pienistä asunnoista on huutava. Ja juuri nämä ihmiset, jotka jäävät työttömäksi ja heistä tulee asunnottomia, yleensä mieshenkilö, tarvitsevat yhden hengen huoneita. Niitä ei ole. Onko tämä tietoista? Pidetäänkö hinnat korkeana ja vaikka tyhjillään ennen kuin annetaan niitä? No eihän niin tietenkään pitäisi tehdä. Kyllähän ne hinnat pitäisi olla semmoisia, että niin on mahdollisuutta ihmisillä. Mm. Että ihmisillä on mahdollisuutta, kaikille on varaa ostaa asuntoa. Mm. Eli kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja tarvitaan paljon lisää. Mikä on kohtuuhintainen? No, jos nyt 34 kämppä, onko 500 kohtuuhinta? On, 500 on kohtuuhintainen. Niitä vaan ei soida. Niitä vaan tarvittaisiin lisää ja yhteisellä poliittisella päätöksenteolla niin me pystytään kyllä tekemään niitä. Että. Mut samanaikaisesti ne henkilöt, jotka omistavat, he omistavat ne asunnot, he vuokraavat niitä. Se on heiltä pois, koska tehdään sitten paljon asuntoja. Nythän on kysynnän ja tarjonnan laki. Kyllä. Se on... Kysyntä on suurempi kuin tarjonta, niin hinta on korkealla ja saadaan parempi hinta sitten omasta asunnosta. Aivan. Siinä on, pitääkin löytää sellainen kultainen keskitie ja välimuoto, että molemmat on tyytyväisiä. Millä tapaa se tehdään se kultainen keskitie? Sä olet yhden poliittisen puolueen edustaja. Mä oon myöskin yhden poliittisen puolueen edustaja, vaikka tässä onkin toimittajana. Me on sitä omassa ryhmässä pohdittu moneen otteeseen, että millä tapaa me saataisiin. Aina kun rakennetaan jonnekin ja sen alueen ihmisillä on tietoa, että sinne nyt tulee asunnottomia vaikka asumaan. Valitus on valmis. Seuraava valitus ja kolmas valitus. Kyllä. Siinä menee 10 vuotta, ennen kuin päästään edes lyömään lapioon sinne hiekkaan. Niin, aivan. Kyllähän se kaavoitus on se tärkeä kysymys, että kaavoitetaan asuntoja. Se on tärkeä, eikä sillä tavalla voi ajatella, että tulee asunnottomia asumaan meidän naapurustoon. Se on ihan väärin. Niin tarvitaan joku ympäri kaupunki joka puolelle, ettei tule eriytyä, ei tule segregaatiota, ei tule kettoja. Ja se segregaatio ehkäisemisessä, niin pitää olla siellä, täällä ja tuolla niitä edullisia ja myös asunnottomille tarkoitettuja koteja. Eikö se ole epäoikeudenmukaista, jos ihminen ostaa 500 000 asunnon, on säästänyt 20 vuotta, että se saa sen. Niin. Ja sen jälkeen se herää yhtenä aamuna ja huomaa, että joku asuu naapurissa ja pistää ranttaliksi. No se, että, että pistää ranttaliksi, niin siihen voidaan puuttua. Se on vaikeaa puuttua. Se on vaikeaa, mutta siihen voidaan puuttua. Ja, mutta se, että onko se asunnoton tai kuka se on, niin... Mun mielestä tähän me ei voitaisi puuttua, että se on mun mielestä jo ihmisoikeuskysymys, että on jokaiselle kaikille on jokainen, niin kuin jokaiselle jotain. Että ei tule pelkästään, että tuohon tulee kulosaari ja tähän tulee sitten jotain muuta. Niin. Ei niin. Sitten silloin tulee segregaatio ja tulee eriarvoistumista paljon tähän kaupunkiin, mikä tuo tullessa hyvin paljon jännitettä ja pahimmassa tapauksessa sodan, mutta eikö se ole hassua? Monessa pienessä kaupungissa on kerrostaloja, joissa ei ole asukkaita. Niitä puretaan sen takia. Meillä täällä sitten taas ei ole niitä. Eikö täältä voitaisi ihmisiä sanoa, että teillä on nyt tuolla Ranualla asunto, että siellä on 2 huonetta ja keittiö, että me maksamme teille kuljetuksen. No, mutta kuka haluaa asua Ranualla? Sä voit avata Oraville Ranualla. Se on hieno paikka, siellä on kaikki kunnia Ranualle, mutta näinhän se menee, että kyllä nämä liikekeskukset on ne paikat, missä ihmisen työt on yleensäkin. Että ja kaverit. Ja kaverit ja harrastukset ja sun muut ynnä muut, koulut ja muut. Harrastaako alkoholisoitunut ihminen koulua? Ja... Ei harrasta. Ei harrasta. Se on pupissa ja juo kavereiden kanssa, no joo, otetaan murheeseen. Mutta just näin, otetaan tuikka, mutta kuuntele loppu. Kun sanoit, että harrastaako asunnoton mitään, niin mä oon sen takia tuossa Helsingin vieraskodilla teen päihdetyötä. Että mä löytäisin parhaisen sitä ihmistä jotain muuta tekemään kuin dokaamaan. Eli tässä on hyvä kysymys, että harrastaako se jotain. Niin kyllä mä oon saanut nyt lähteä vähän liikunnankin pariin ja tekemään hyviä asioita, kuntouttavaa työtoimintaa ja sitä, että päihteet jää veksi tilalle, tulee jotain muuta. Niin samalla tavalla se voi harrastaa.
se asunnoton ihminen. Ilman muuta kuin luodaan aivan abiliteetit, vaan myös hänelle. Onko nämä ihmiset niitä ihmisiä, jotka on esimerkiksi elänyt maalla ja maaseutu autioituu? Ne muuttaa tänne kennostoon, sinne lähiöön. Niillä ei ole mitään muuta kuin se neliskanttinen huone. Sitten ne menee sinne pupiin ja kertoo sen oman tarinansa. Siellä on samankaltaisia ihmisiä paljon. Ja sitten kun se dokaaminen menee liian pitkään, niin sitten ei ole enää kämppää. Sitten ollaan se kaverin luona kämpässä. Et se on tämmöinen kierre. Varmaan on jo. Siinä on paljon sitä, että tosiaan landelta tullaan tänne. Ja ehkä odotukset on vähän erilaiset, että tullaan tähän suureen maailmaan. Ja tänne stadiin, vaikka tämä nyt ei niin suuri vielä ole. 600 000 ihmistä. Tämä ei ole niin suuri. Niin. Mä olen Miamissa asunut 90-luvulla useita vuosia. Ja se oli iso. Se oli aika iso paikka. Et olisi kiertänyt 32 eri maata ja nähnyt muutakin kuin tämän meidän kotimaan. Mutta usein sieltä maalta, kun tullaan tänne, niin luuletaan taivas, että se aukeaa sitten kaikki ovet. Mutta eihän niin meekään. Sitten on se oma tukiverkosto jossain, kun ei ole semmoista. Mm. Se ihminen, kun tulee Landelta, niin eihän siinä voi olla tukiverkosto täällä. Muuta kuin se baari. Pitääkö sieltä Landelta tulla Helsinkiin? No. Miksei? Moni ajattelee sitä, että täällä on taivas, että täällä on kaikki. Täällä on duunit ja friidut ja kaikki. Pitäisikö vähän valistaa, että ei täällä ole niitä friiduja eikä täällä ole sitä taivasta? Kyllä täällä on niin. Tää on kauniit naisia ja täällä on työtäkin paljon, mutta sitten kun siihen tulee, sitten ihminen kun tulee usein sieltä maalta, niin sieltä puuttuu semmoinen tukiverkosto ympäriltä, että se ei tunne ketään täältä. Se on niin kuin mikki merihädässä. Täällä iso maailman pyörteissä ja helposti vietävissä suuntaan tai toiseen. Pitäisikö asuntolossa olla sellaiset säännöt, että siellä ei saa dokata? Ei saa olla juovuksissa? Kyllä. Mä oon ehdottomasti sen kannalla. Eli kun mä teen vieraskodilla työtä, niin siellä ei saa juoda meillä vieraskodissa. Asukas voi tulla päihteessä kotiinsa, jos hän on juonut pikkasen, että on vähän ottanut huikkaa, niin se on hänen kotiin, hän saa tulla kyllä. Jos se on rähinäviina, niin sitten pitää dallaa vähän aikaa ja ottaa happeet selviä, että aiheuta häiriö muille ihmisille. Joo. Ja kunnioittaa sitä toista ihmistä ja toisen ihmisen rauhaa, kotirauhaa sillä, että ette käytä päihdyttäviä aineita siellä vieraskodilla. Eli sillä tavalla luodaan sitä yhteisöllisyyttä ja sitä kotirauhaa, että jätetään se viina pois sieltä. Kun ainoastaan tämä alkoholi on ollut se ongelma, minkä takia se ihminen on joutunut siihen asunnottomaksi, niin miksi se jatkaisi sitä? Tämä on sitä, moni kritisoi tätä asiaa, että tämä on niin kuin ihmisen itsemääräämisoikeutta vastaan olevaa, että kyllä ihminen on oikeus tehdä mitä hän haluaa omalla elämällä, mutta miksi katsoa vierestä, kun ihminen tuhoaa sitä? Miksi lihavalle ihmiselle ei sanota, että mene ensin laihduttaa ja tuu sitten näin tänne hoitaa? Joo, hyvä kysymys. Et se on, niinku, niin, se on kyllä, niinku ihmeellistä. Näin, joo, kyllä. Kuinka paljon ihmisistä, jotka on kadulla, on kotiväkivallan uhreja? Lapset, isät, äidit, siellä on paha olla, siellä on ihan ruumiin. He on nuoria varmaan, niinkään naisia, mä uskon, että naiset joutuvat. Turvakodeissa on naisia. Turvakodeissa on, mutta ne ei asunut, en ole kadulla. Että asunnot on tosiaan naisia. Viikonloppuna on paljon lapsia, perjantaista sunnuntaihin, maanantaina uskaltaa just. Se on just näin. Se on, kun vanhemmat jokaa himassa, niin lapset lähtee pois kotoa, kun ne haluaa nämä vanhempia juuri. He on asunnottomia. Niin on, se on ihan totta. Ne on ne on kavereilla. Niin just. Niitä on rappukäytävässä. Niin, tämä on rappukäytävissä. Mitä sitten? Vanhemmat ei ota koppia nuorista. Kun vanhemmilla on kivempaa tekemistä, istuu se TV ääressä ja dokkaa. Niin. Tai tehdä mitä sitten tekevätkään, mutta ikävä kyllä. Tämä on murheellista, mutta jos mä ajatellaan niin, että normaali suomalainen ihminen tekee päivätyötä ja tekee 5 päivää viikossa työtä, niin kuka tietää, mitä ne tekee ne perjantai, tai lauantai, sunnuntai, perjantai, maanantai, mitä he tekee siellä kotia neljän sen sisällä. Et usein ja lisääntyvästi on kyllä tätä, että lapsien ei ole hyvä olla siellä kotona, että ne lähtee pois mielellään. Kuinka paljon se on totta, kun sanotaan, että kunnon juoppoa ei enää ole, että juoppo ottaa niin kuin jotain muutakin kuin sitä alkoholia. Että se on perinteinen alkoholisti, käsite, ihminen, joka juo vaan viinaa, se on häviävä luonnonvara. Se on just näin, että se perinteinen muovikassi arska on katoavaa kansan perinnettä, se, ketä joo sen Koske Jorma ja Pararamparai ja Rillumarei. Nyt on tullut lääkkeet ja huumeet ja sekakäytty siihen, pillerit siihen
siihen viinan ohjelle. Eikö ne ole vaarallisia? Ne näkee hörhyjä ja... Totta kai ne on. Kun ne on arvaamattomia. Sä et tiedä, mitä ne tekee. Millä ne lyö sua? Lyökö ne mailalla vai tykillä sua selkää yleensä? Että ei niitä miestä ole tulla face to face. Että ne on usein siellä selän takana. Mutta tää on murheellista. Näin se menee. Että et saisi sen pää jollain tavalla sekaisin. Halvalla, niin sit pitää käyttää kaikenlaisia korvaavia lääkkeitä, yhdisteitä ja kaikki, jos jotain. Saanko niitä liian helposti? Joo, kyllähän tämä meidän kadut saa mitä vaan tänä päivänä. Kadut saa tänä päivänä ihan mitä vaan. Et ei, se ei ole ongelma. Ja kun menet lääkäriin ja sanot, että on vähän pipioloa, niin se määrää sulle lääkkeitä niin, ja niin, se on niin helppoa. Sitäkin tulee jo. Kyllä lääkäristäkin saat vähän masentaa tai on vähän pääkipeä, niin tuossa on lääkettä sulle. Varmaan sitäkin saa liian helposti lääkettä, että määrätään liian helposti masennuslääkkeitä. Entä mielenterveyspotilaat? No just nää, mielenterveyspotilaat niin, ja masennuslääkkeet, niin se on muoti ilmiö, että se on masentaa, että tuossa on sulle vähän diapaamia, että rouhin noita, että kyllä sä kuntoutut, niin eihän nyt lääkkeellä, kun tietysti on tuommoisia fysiologisia sairauksia, mihin tarvitaan lääkkeitä, sokeritaudit ynnä muut suuret sairaudet, mutta sitten just tämä masennus ja mielialahäiriöt, niin tämä on semmoinen muoti-ilmiö, että niihin tyrkytetään lääkkeitä ihan liian helposti. Tietysti se lääkebisnes on niin iso bisnes maailmalla, että mä ymmärrän tavallaan, se on rahan valtaa. Entäs sitten ne ihmiset, jotka tulee linnasta, vankilasta? Ei, niillä on asuntoa, ei niillä ole kämppää. Niillä on paluu takaisin sinne, kun ne hankkii sitä rahaa vähän väärin konstein. Just näin. Tämä on niiden suurin kysymys näiden vankien, kun ne vapautuvat vankien, että mihin asumaan. Kun ei ole paikkaa, mihin mennä asumaan. Ja kun hän vapautuu kadulle sieltä vankilasta, niin onneksi ei tänä päivänä enää ihan kadulle, mutta vanhoihin nurkkeen, missä ollaan aikaisemmin jouduttu niin ongelmiin. Vapaudutaan sinne. Vanhat ystävät seuraa perässä tai... Kun sun pitää ottaa se vanha kännykkä ja vanhat numerot heittää Huitsi Nevadaan ne vanhat yhteydet ja aloittaa ihan puhtaat pöydältä. Miten sitten, kun olet asunnoton ja olet tuolla ulkona kadulla, niin eikö ole vaaraa, että joutuu väkivallan uhriksi? Yksi iso tapaus oli Helsingissä, yksi ihminen poltettiin. Voi veli, se räjähti rautatieasemalla. Raitiovaunu pysäkin, vaan missä? Makafra siellä, pysäkillä. Ei muuta kuin nestettä pintaa ja tikkua. Tämäkö on se tie, mihin mennään? Amerikassa on kuulemma paljon ystävä. Joo, niin kuulemma. Joo, en tiedä. Toivottavasti ei ole tämä se tie. Ja kyllähän tämä kertoo jotain meidän yhteiskunnasta. Että... Tämähän on ihan hullu. No just näin. Mitä tälle pitäisi tehdä? Kovempia rangaistuksia? Mä en tiedä, onko se keppi se lääke. Mä lääkisin, että porkkana on paremmin lääke kuin keppi. Niin. Eli ne rangaistukset, tietysti tarvitaan rangaistuksia, se on ihan ehdoton asia, mutta se ei mun mielestä ole se rakentava instrumentti. Sillä saadaan ainakin he pois tekemästä näitä rikoksia. Totta kai saadaan, ilman muuta. Että saa ihmiset olla rauhassa. Ilman muuta, sitä tarvitaan. Mutta että ei syntyisi näitä, niin tarvitaan niitä porkkanoita. Mm. Eli mahdollisuuksia, luoda niille ihmisille niitä abiliteetteja, niitä mahdollisuuksia, että ihminen pystyisi valikoimaan ja tehdä valintoja elämässä. Kun puhut mahdollisuuksista, kaupunki rakentaa esimerkiksi keskustakirjastoa. Kaikkea ökörakentamiseen on varaa, mutta ei kodittomia hoideta, ei vähävaraisia ihmisiä hoideta. Herraluokka saa mitä se haluaa. Tämäkö on se oikea poliittinen suunta nyt valtuustossa? Ei varmasti, mutta tämä tuo... Guggenheimia pykätään pystyä. mä en tiedä Guggenheimista. Mä uskon, että Guggenheimikin saattaisi, jos siihen saa rahoittajia mukaan, että esimerkiksi kaupungin pussista niin, tai valtion pelkästään, niin se voisi olla sijoitus, mutta mä en ota kantaa tässä siihen. En ole siinä keskustelussa nyt mukana. Pitäisikö olla niin, että joku kiintiö, kun rakennetaan ökörakentamista, niin joku kiintiö, joku prosenttimäärä olisi pakollista sijoittaa asunnottomia myöskin? Hyvä idea. Totta kai. Pitäisi vaikka olla... tämä raamatullinen 10%. Niin, esimerkiksi. Oikein hyvä idea. Oikein hyvä ajatus, että huomioitaisiin tällä tavalla, että nämä tulisi myös hoidettua asiat. Että ne olisi pelkästään, jos ne on eri budjetteista, me voidaan ajatella niin, että keskuskirjasto on, että se on asunnottomilta pois. Totta kai ne on meidän kaikki verorahoja, mutta ne on eri budjetteja, mistä niitä jaetaan, niitä rahoja, mutta se on ihan totta. Mä oon keskustakirjaston kohdalla, mä oon sitä mieltä, että se tuo kyllä meille kaikille meille kansalaisille, se tuo hyvää. Entä mennäänkö Amerikan malliin, jos olet koditon, sulla ei ole äänioikeutta? Siellä on tällainen systeemi. Ei kyllä totta kai äänioikeus kaikilla pitää olla. Miksi? Se on se ääni usein. Äänestääkö he?
Ei, ikävä kyllä. No hei, mitä väliä silloin? Mutta sillä on väliä. Mitä väliä? Sen yksi ääni on tärkeä. Yksi ääni? Yksi ääni on erittäin tärkeä. Tyhjää, ei yhtään äänestä. Se on tärkeä se kaikista heikomman ihmisen ääni. Sen kun me päättäjät oikein oivalletaan, miten arvokas ääni se yhden äänestäjän semmoisen reppanan syrjäytyneen ihmisen ääni on. Voi että. Se on meillä hyvä huomioida kaikkien poliittisten päättäjien. Se on totta. Se on erittäin arvokas ääni. Haastatteluaika on nyt loppu. Kiitos. Kiitos Jukka Järvi. Kiitos. Kiitoksia. Hei hei. Olemme Alfa TV:n studiolla Keravalla. Ja ohjelma on Harri Lindell-ohjelma. Hanna, Jukka Järvistä olin haastattelemassa. Hän on nyrkkeilijä ja asunnottomuudesta ja vähän alkoholiongelmista puhuttiin. Miltä näytti? No näytti ihan hyvältä ja en tiedä pelottiko sinua vähän tämän nyrkkeilijän kanssa jutella, mutta näytti olevan hyvät keskustelut. Minkälaista muuten oli häntä haastatella? Me päästiin kunnon debattia, kädet rupes käymään. Mä pelkäsin täystyrmäystä, mutta se jäi tekemättä. Hyvin meni. Ja niin kuin ohjelman luonteeseen kuuluu, niin tässähän ei voittajaa haeta, vaan lopputuloksena on aina tasapeli. No niin, Harri. Ketäs haastattelet ensi kerralla ja mikä on teidän aiheenne? Seuraavaksi haastatteluun tulee Olli Siipola ja aiheena on mielenterveys ja köyhyys. Ja saako köyhä Suomessa hoitoa samalla tapaa kuin rikas ihminen? Ja jos on mielenterveysongelmia, oletko koko lopun ikäsi leimattu mies ja nainen? Hanna, minnes päin Helsinkiä tällä kertaa? No nyt taas pääset ravintolaan, eli Österbottanin ravintolan kabinettiin. Tämä tällä kertaa, muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Ja kanava on tietysti kanava 15 ja TV on Alfa TV.